Euroopan parlamentti kokoontui vaalikauden viimeiseen täysistuntoonsa täällä Strasbourgissa. Ensimmäisen maailmansodan 100-vuotismuisto ja Ukrainan tilanteen kärjistyminen heittivät istunnon ylle synkän varjonsa. Mutta pääaiheena oli eittämättä pankkiunioni. Eurooppaa ravistellut talous- ja finanssikriisi on havahduttanut meidät tarpeeseen säännellä ja valvoa pankkitoimintaa paremmin. Jatkossa pankkien omistajat ja sijoittajat kantavat suurimman vastuun omista tappioistaan. Maksajina eivät siis enää ole vain me veronmaksajat. Holtittomat pankkiirit on saatava vihdoin kuriin. Markkinoiden tulee palvella kansalaisia, ei kansalaisten markkinoita. Vaalien jälkeen pitää päästä keskittymään talouskasvuun ja sitä kautta investointien ja uusien työpaikkojen luomiseen. Käsittelimme myös kuluttajille tärkeää tuoteturvallisuussääntöjä ja niiden uudistamista. Toiveena on, että ihmisillä olisi jatkossa paremmat mahdollisuudet saada tietoa tavaroiden jäljitettävyydestä ja alkuperästä. Parlamenttia puhutti myös työpaikkojen luominen ja eurooppalaisten yritysten asema. Yksityisellä sektorilla toimivat PK-yritykset ja mikroyrittäjät työllistävät Euroopassa noin 90 miljoonaa työntekijää. Uusi kasvu ja työpaikat tulevat juuri PK-yrityksistä. Siksi niiden asemaa pitää parantaa keventämällä sääntelytaakkaa ja vahvistamalla yrittäjähenkeä. Etenkin nuoria tulee kannustaa yrittäjiksi. Tarvitaan konkreettisia toimia, sillä työpaikkoja luovat yritykset, niitä eivät luo EU:n kasvusuunnitelmat. Parlamentti päätti myös ympäristöä kuormittavien ohuiden muovipussien poistamisesta. Vuosikymmenen loppuun mennessä hedelmien pakkaamiseen käytettävät muovipussit korvataan kierrätyspaperista tehdyillä tai biohajoavilla pusseilla. Asia on yllättävän vakava, koska muovijäte kulkeutuu luonnosta eläinten ja kalojen välityksellä jopa ruokapöytäämme. Etova ajatus, eikö? On korkea aika lopettaa muovipussien syönti. Vaikuttava, konkreettinen, viisas, yhteiseurooppalainen päätös. On tullut aika kiittää teitä kansalaisia kuluneesta edustajakaudesta. Toivottavasti saamme jatkaa yhteistyötä myös seuraavan vaalikauden ajan. Tämä tältä erää. Mitro Repo, Strasbourg.